Niin, nyt kello on sen verran, että mä voisin tämän tehdä alta pois tästä, että mä oon luvannut tämän nyt tehdä, niin vedetään tää tästä alta pois sitten. Niin laitetaan terveiset 2015. Joo, ensimmäisenä laitetaan terveisiä Jone Pulkkiselle terveiset. Sitten laitetaan hyvää syntymäpäivää 2-vuotiaalle hippukoiralle Hyvinkäälle terveisiä. Joo, sitten laitetaan Jenni 19-vuotispäivää onnittelut viestimies Heikelältä. Sitten laitetaan terveiset, lähtee terveiset Nalle Karhu, Topille Espooseen, Matinkylän kotihiirelle lähtee kans. Sitten terveiset lähtee Helmille, Jyväskylään kans terveiset. Jaakolle pikaista paranemista, täältä tulee Keminmaahan Tonille ja Ramboelle, Joelle terveisiä. Ja Anskulle Haminaan terveiset. Sitten oikein röydökästä syntymäpäivää Ollille Jyväskylään. Sitten laitetaan terveisiä Miskalle, Jere Leskiselle, Iralille ja Tomille. Ilarille ja Tomillekin vielä terveiset oli siinä. Sitten Forsteinin Jormalle terveisiä. Sitten lähtee terveisiä Jesse Räsänen Valkeakoskelle terveisiä. Tonille Kevinmaalle terveisiä. Sitten tuossa on toi LP PL14 terveiset. Sitten täällä oli toi Erki Jääskeläiselle terveisiä. Ja siinä oli terveysosio tällä kertaa. Ne mitä oli tullut, mitä minä otin nyt, niin ei muuta kuin hyvää illanjatkoa ja näihin kuvia tunnelmiin täältä tähän. No niin, katsotaan nyt tässä vielä, että jos laitetaan ainakin terveiset. Onks mä nyt kattonut tän Vesa Riihenä terveiset, sotilaspoliisi, mikä tää oli, Ritkola, niin ketä on sitten Riihimäen Raakalaiset terveiset, niin sitten mä oon varmaan maininnut nää Muukko, mä oon maininnut. Joo, muita tässä ei varmaan oo kuin ei muuta kuin näihin kuvia tunnelmiin täältä.